Joulupukki, viina partaa paha pukki. Paha pukki, käyppä tänne, emme vitussa pelkää. Ai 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 ai. Paha pukki. Luukussa numero 12 on sitten Videospacein joulukalenterissa tämmönen klassinen jouluelokuva, Paha pukki, joka on vuodelta 2003, eli varsin uusi filmi, ottaa huomioon tämän kanavan yleensä ohjelmat, mitä täällä käsitellään. Ja tosiaan niin, tän on ohjannut semmonen äijä kuin Terry Zwigoff. Mä en oikeasti tiedä mitään muuta sen ohjaamaa elokuvaa, eikä se kyllä muuten paljon olekaan tehnyt. Mutta sitten tässä tietysti näyttelee Billy Bob Thornton, eli Pillu Bob Thornton näyttelee itse nimikko roolissa Pahaa pukkia. Sitten tässä on Bernie Mac, ja sitten tässä oli se kääpiö tai se pieni ihminen, jonka nimi on, mä en muista nyt millään osin, onko se Tony Coxko se on, vai Brett Kelly, en mä muista mikä se, mutta anyway, hienot näyttelijät, kuten niin kuin edellisessä elokuvassa, mikä oli eilen, siis toi Big Lebowski, niin tässä on jälleen kerran upea näyttelijäkaarti, mutta tää ei ole mitään saman tyylistä kuin Big Lebowski, vaikka tääkin on tämmönen humoristinen elokuva. Tässä tämä Billy Bob Thornton näyttelee tämmöistä Willitä, joka sitten jouluna tekee keikkaa esiintyä joulupukkina sitten, ja ne sitten tämän kääpiökaverin, pienen ihmisen kaverin kanssa, niin sitten ryöstävät sitten noita supermarketteja. Niillä on aina se sama juoni, että tämä kääpiö jää sinne tonttu niin kuin niiden lelujen sekaan tällä, ja sitten kun se on just pistämässä hälytystä pois, niin se menee sitten kytkeen sen pois, ja jolloin sitten Billy Bob Thornton ne pääsee sinne sitten vapaasti mellastamaan sitten tää suljetussa supermarketissa. Näin sitten ne on jatkanut muutaman vuoden sitten, ja ilmeisesti tää on sen verran tuottosaa keikkaa, että ne pystyy aina niin kuin loppuvuoden sitten lomailemaan niin kuin ihan rennosti, ja sitten vaan kerran vuodessa tekee keikkaa. Ja siis Billy Bob Thornton sopii tähän rooliin, kun luoti päähän, nimittäin tää on tämmönen rappiopukki, eli siis niinku Billy Bob Thornton vetää viinaa tässä, ja siis se on niinku todella todella rappiolla. Mä en tiedä, miten se mies edes pysyy elossa, niinku siis mitään järjellistä syytä siihen ei oo. Mutta niinku tän elokuvan huumori niinku nimenomaan just tämmöstä rappiohuumoria. Ja tää on tämän trakikomedia, erittäin vahvasti trakikoominen elokuva. Mutta siis jos tämä tämmönen juoppohuumori ei ole sinun kuppisi teetä, niin voi olla, että kyllä välttämättä ehkä tykkää tästä elokuvasta. Nimittäin tässä elokuvassa juoppohuumoria kyllä piisaa kyllä. Ja tosiaan siis kuten edellinen elokuva, niin tässäkin on tosi paljon tämmöstä raunchia dialogia, että mä en nyt tiedä paljon. Katsotaas taas F-bomb laskuri, että Santa F-word count. Mitäs tää sanoo tästä? 159 times, eli niin kuin yli 100 kertaa vähemmän fuckia kuin tuossa Big Lebowskissa, mutta silti jouluelokuvaksi 159 fuckia on erittäin paljon. Ja niin kuin, ei se nyt ole, ei tämä niin kuin se huumorin pointti, että montako kertaa sanotaan fuck, vaan nimenomaan, että siis tämä on niin nimenomaan tämmöinen late night comedy, että niin kuin, siis niin kuin, over the top -hahmoja, over the top -tilanteita ja siis tosiaan niin kuin over the top -kielenkäyttöä. Ja siis tää on jälleen kerran semmonen leffa, mikä tulee katsottua niin kuin joka joulu. Muistaakseni viime joulun sitten tässä, kun vähän joulun aikaan otettiin sitten vähän kraakenia ja olutta tässä, niin katteltiin kyllä tämä ja sitten pari muuta jouluaiheista leffaa sitten. Että kyllä tää on ollut semmonen perinne. Ja Richard Papenikin siellä viime livessä sitten siinä pikku joululivessä huuteli sieltä, että niin kuin, tämä on meidän jouluelokuva, ja kyllä tämä tuli katsottua tosi monta kertaa ja tulee vieläkin katsottua aina joulun aikaan sitten kavereiden kanssa, kyllä. Ja mikä tässä nyt sitten tekee, niin kuin nimenomaan siis niin kuin ilman Billy Bob Thorntonia tämä ei varmaan toimisi kyllä tämä leffa. Ja ilman tätä niin kuin näiden keskeistä kemiaa, kahdenvälistä kemiaa, mitä tässä on niin kuin Billy Bob Thorntonilla tällaisilla sen rikoskaverilla. Mä en vaan oikein tykkää, että siis, niin kuin, siis eikä se niin kuin, ne vähän niin kuin
menee toisiaan vastaan sitten jossain vaiheessa, että niinku se on vähän ehkä semmoinen tyylirikko, koska niinku tämmöinen pitäisi olla nimenomaan semmoinen lopulta mieltä lämmittävä komedia. Ja onhan tässä nyt semmoinen ihan mieltä lämmittävä loppu kyllä tässä, että ei se siitä nyt ehkä kiinni jää. Ja sitten tässä on semmoinen pikkupoika, mitä sitten jostain syystä tämä Billy Bob Thornton sitten vähän niin kuin tuntee sympatiaa jollain tasolla, vaikka se ei ikinä näytä sitä. Niin hän haluaa auttaa tätä kiusattua, pulskaa pikkupoikaa sitten. Niin kuin, ja ensi töikseen se vetää niitä kiusaajia turpaan oikein tosi huolella sitten. Ja sitten se menee asuun sinne sen tykö ja ottaa joulumuorinkin sinne sitten. Ja sitten vähän vähän siellä sitten, joo. Ja sitten tosiaan Bernie Mac on tässä, se näyttelee semmoista vähän asetta kovempaa sitten tämmöistä supermarketin tätä niinku tämmöistä vartijapamppua, mikä sitten tietää tasan tarkkaan, mitä nämä jätkät meinaa tehdä. Ja, mutta hän ei yritä estää sitä, vaan hän haluaa niinku nimenomaan osingoille sitten. Ja sitten siitä tulee vähän tämmöistä rikoselokuvapiirteisiä nyansseja tulee tähän elokuvaan sitten myös. Ja sitten ehkä niinku, kenties ehkä niinku, vaikka tässä on tosi paljon hauskoja hyviä törkeitä läppiä tässä filmissä pitkin filmaa, niin mun mielestä ehkä kenties parhaimman läpän Bernie Mac sanoo sitten, kun se sanoo tälle kääpiölle, että niinku, vittu, shut the fuck up, I could stick you in my ass, että niinku, vittu, mä tungen kohta sun mun perseeseen, niinku, että niinku. Nyt huomaatte sitten, että minkälaisesta huumorista Vilho innostuu näin joulunkin aika. Siis ilman muuta, jos et ole nähnyt Bad Santaa, niin siis nyt kannattaa katsoa. Ja siis yleensähän tämä on aina joulun aikaa. Ei nyt välttämättä jouluaattona, mutta joulun aikaan pyörii kyllä televisiossa. En kyllä ole ottanut selvää, pyöriikö tänä vuonna televisiossa, mutta niin kuin, who knows. Ja tää on tosiaan 12 ja luukku sitten tämä luukku, joten huomenna sitten viimeinen Partiopoika tulee televisiosta ja tätä nauhoitteessa ainakin mä oon sitä mieltä, että voidaan tehdä se yhteiskatseluna sitten tämän viimeinen Partiopoika sitten, että niin kun, tulkaa huomenna sitten illalla ruudun ääreen. Mutta hei, vielä Bad Santasta, niin ilman muuta 5 tähteä. No, ehkä 4 tai 4.5. No, mutta niin kuin nyt on joulu, niin annetaan nyt 5 tähteä. Ja siis kyllä nyt siis ihan mikä tahansa leffa, mikä tulee katsottua näin monta kertaa niin kuin yleensä, niin kyllä se sitä kertoo, että se on varmaankin 5 tähden elokuva. Siis niin kuin justiin mitä mä oon, Vaihtokaupat, vittu, se tulee katsottua. Ja sitten tota niin se niin Big Lebowski, Goodfellas, Casino, Wolf of Wall Street. Nämä on niinku mun mielestä semmoisia 5 tähden leffoja, mitä niinku ei niinku kyllästy kun niitä katsoo ja aina tulee katsottua uudestaan. Joo. Semmonen tällä kertaa. Kiitos siitä, että katsoit tämän loppuun. Minä arvostan sitä erittäin paljon, että ylipäänsä siellä on ihmisiä, jotka tämmöisiä horinoita jaksaa katsella alusta loppuun asti ja katsoo tänne ihan niin kuin lopputeksteihin asti sitten jo. Se on hienoa toimintaa ja minä arvostan sitä. Ja todellakin toivottavasti sinä arvostat tämmöistä toimintaa, että näitä tulee joulukalenterin jaksoja, niin pistä peukkua siihen ja tilaa todellakin kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja todellakin kanavan tukijäseneksi voi myös painaa sitä, liittyä siihen painamalla sitä liity-nappia ja katso siellä mitä tapahtuu sitten. Jos arvostan näitä videoita, niin näitä voi sitä kautta tukea. Ja tukea voi myös tilaamalla T-paitoja. Ei mulla muuta, hei. Hyvää päivän jatkoa ja tosiaan nähdään sitten huomenna joulukalenterissa ja sitten myös viimeisen Partiopojan parissa.